radiohiiliajoituksestaan tässä kuva C14 hiilimittauksesta. Sehän perustuu siihen, että kun kosminen avaruussäteily törmää maan yläilmakehässä atomiytimiä ja erottaa sitä neutroneja, ja sitten ne neutronit liikkuu nopeasti ja törmää typpiatomeihin ja muuttaa ne radiohiiliksi sen typen. Ja se radiohiili on sitten hajoavaa sillä, että se muuttuu tietyssä ajassa takaisin typeeksi. Sen puoliintumisaika on noin 5800 vuotta. Ja noin 50 000 vuotta, niin radiohiiltä ei pitäisi enää olla mitattavassa kohteessa ollenkaan jäljellä. Ja kuitenkin sitä löydetään kaikista eloperäisistä fossiileista. Radiohiiltä löytyy jopa timanttien sisältä, joiden väitetään olevan noin 3 miljardia vuotta vanhoja. Ja timantit on maailman kovinta ainetta, kun se kiderakenne on niin tiukasti pakkautu, että ne on ainoa varma suljettu systeemi, että ne ei ole voinut saastua mitenkään ulkopuolelta sillä radiohiilellä, vaan sen on täytynyt se radiohiilen ajautua sinne timantin sisään sen timantin syntyessä, koska sinne ei pääse mitään, eikä sieltä pääse pois mitään. Mutta kuitenkin, kun on tutkittu timanttia, niin niiden sisältä on löydetty radiohiiltä. Että se ei ollut kerennyt muuttua vielä typeeksi siellä sisällä. Se tarkoittaa sitä, että nämä timantit ei voi olla kuin muutaman ja tuhansia vuosia oikeasti vanhoja. Ja silloin se puoltaa sitä, että maapallo ei ole kuin noin muutamia tuhansia vuosia vanha. Koska radiohiiltä ei voi olla yli 50 000 vuotta vanhoissa näytteissä. No miten sitten, kun radiohiiltä löytyy, niin eikö 50 000 vuotta ole liian korkea ikä raamatulliselle iälle? No on, mutta kun siinä pitää ottaa huomioon se, että maan magneettikenttä on ollut ennen voimakkaampi. Me tiedetään, että se nykyään heikkenee ja tiedetään, millä vauhdilla magneettikenttä heikkenee. Kun magneettikenttä on ollut maan alkuhistoriassa voimakkaampi, niin se on estänyt enemmän sen kosmisen säteilyn pääsyn maapallolle, ja siten radiohiiltä on syntynyt varhaishistoriassa vähemmän, ja siten silloin kuolleet, vedenpaisumuksen aikaan kuolleet ja fossiiliutuneet näytteet, niin ne on syntynyt valmiiksi vanhoina, koska silloin radiohiiltä on ollut vähemmän kuin nykyään. Jos tätä ei oteta huomioon, niin näytteet siksi saavat vaan näyttävät vanhemmilta, mitä ne todellisuudessa ovat. Ja sitten tulivuoren purkaukset synnyttävät paljon hiilioksidiidia, jossa ei ole radiohiiltä. Ja vedenpaisumuksen aikana on syntynyt tietenkin paljon tulivuoren purkauksia, kun kaikki syvyyden lähteet aukenivat. Ja se on kans niinkö vaikuttanut siihen, että näytteet olivat paljon vanhempia kuin ne syntyivät, koska radiohiilimittauksessa mitataan tavallisen hiilen hiili 12 ja radioaktiivisen hiilen hiili 14 välistä suhdetta. Ja se suhde on ollut varhaishistoriassa pienempi, ja siten tämä 50 000 vuottakin, jota saadaan, jos katsotaan nykyisiä suhteita, niin timanttien iäksi, niin kutistuu vain muutamaan tuhanteen, noin 6 000 vuoteen, kun otetaan huomioon nuo edellä mainitut tekijät.